Olen Arttu Itänen ja toimin tällä hetkellä MSK:n ohjaamoliiketoiminnan sekä MSK Cabins Oyn vanhempana ostopäällikkönä. Mun työpäiviin kuuluu 10 hengen tiimin vetäminen. Tiimissä on sekä suomalaisia, saksalaisia ja slovakialaisia. Mä uskon, että mun työpanos näkyy asiakkaalle siitä, että MSK palvelee ja tekee sen, minkä lupaa. Mä oon ollut töissä nyt MSK:lla 8 vuotta ja mä aloitin silloin 2016 heti konetekniikan insinööriksi valmistumisen jälkeen tuossa MSK Cabinsilla ostajana. Tämän jälkeen olin vuoden yrityslähettiläänä MSK Matekilla meidän Saksan tehtaalla ja sitten myös emoyhtiössä erilaisissa hankinnan kehitysprojekteissa. Työ kansainvälisessä yrityksessä on ollut todella kehittävää ja palkitsevaa mulle ainakin henkilökohtaisesti ja parasta, että on saanut tehdä ihmisten kanssa töitä. Viimeisten vuosien aikana meitä kaikkia on koetellut globaalit tapahtumat ja erityisesti hankinnan toimi on ollut todella haastavaa. Mutta MSK:lla näistä ollaan selvitty semmoisella joustavuudella ja rehdillä työnteolla. Me pystytään tehdä erilaisia päätöksiä paineen alla. Parasta mun työssä MSK:lla on ehdottomasti ihmiset. Mä oon suht sosiaalinen ihminen ja mä tykkään kommunikoida erilaisten ihmisten kanssa. Työnantajana MSK tarjoaa meille joustavan mahdollisuuden esimerkiksi etätöihin ja Seinäjoen satelliittitoimiston käyttöön. Se on mukava, että sinne Seinäjoen satelliittitoimistoon voi polkasta vaikka polkupyörän edulla hankitulla pyörällä ja sitten päivän päätteeksi lähteä liikkumaan niin Smarttomin avulla. MSK on jalat maassa oleva työnantaja ja mun omasta mielestäni MSK:n slogani ammattilaisten välistä kumppanuutta kuvaa tätä asiaa hyvin. Se ei tarkoita ainoastaan meidän ja meidän asiakkaiden välistä kumppanuutta, mutta se kattaa myös muut sidosryhmät, esim. Meidän laajan toimittajaverkoston ja varsinkin meidän työntekijät. MSK:lla tehdään töitä tosissaan joka päivä pilkäs silmäkulmassa.